Ne pitäisi päättää, mitä me tehdään talolle. Luitko ollenkaan sitä perukirjoitusta? Tässä on isä ja äidin metsä ainakin joku 100 hehtaaria. Eikö tää paikka oikeasti herätä sussa mitään? Mä muista oikein mitään. Mä en ole ikinä nähnyt mitään tällaista. Ikään kuin olisi kuollut tiettynä vuosina ja silti jatkanut kasvamista. Onko sellainen mahdollista? Ei. Mitä vittua täällä on oikein tapahtunut? Me hoidetaan tää talohomma nyt kuntoon ja sillä selvä. Ei tää on mulle mikään terapiareissu.